Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Neuvotteluissa satamien ahtaajien lakon lopettamiseksi ei ole edistytty. Työriidan sovittelua jatketaan huomenna iltapäivällä. Useiden satojen paperityöntekijöiden palkanmaksu uhkaa loppua huomenna ahtaajien lakon vuoksi. Pian viikon kestänyttä ahtaajien lakkoa yritettiin jälleen iltapäivällä lopettaa valtakunnan sovittelijan johdolla. Odotukset eivät olleet korkealla edes neuvottelujen alkaessa ja niinpä istunto keskeytettiin alkuillasta. No tällä hetkellä tänään ei ole tarvetta enempää, että huomenna jatkamme. Oletteko päässyt tänään eteenpäin? No, siinä mielessä tätä työtä tehdään, että päästään eteenpäin. Tämä on ollut ehkä etenemistien hakemista enemmän kuin tavallaan varsinaisesta sisällössä etenemistä. Onko tämä nyt otettava niin, että niihin ei kosketa? No meidän puoli on kantansa jo 4 kertaa. No, niin, mutta onko se nyt tässä mukaan joku ratkaisu, että ne annetaan kuivua, että ei syödä viimereitistä ollenkaan? No mikä sä itse ne jakasit? Sano, olisit sä ilman? Mutta jos joku menisi pyytämään yhden lisäviinerin? Ja se joku olisi automaattisesti meidän puolta, eikö niin? No ei, minä voi mennä. Ei sä pysy kyllä siinä nyt. Täällä ei kukaan liikunut yhtään mihinkään, se on aivan varma. Tarvii aina meidän puolelta olla, kun tekee myönnytyksiä. No jos puolitetaan. Puolitetaan? Vai puolitetaan? Niin, se on 6 kokonaista ja 1 puoliksi, niin se on 8. Kuka se tämä nyt? Onko tää jotain teidän uusia? Ei. Siis puolitetaan, niinkö? Ja kukakohan sen puolituksen tekee sitten? Niin, kuka? Ja onko sulla mitään taavistusta? Mitä hillosilmälle tapahtuu, kun se puolitetaan? Kuinka paljon sitten jää lautaselle ja kuinka paljon veitsen? Ja kukakohan sen veitsen nyt sitten nuolee? Siinä jakaa veit, eikö niin? Niinhän sä ajattelet. Ei, kun valitkoon nyt. Hei, ottakaa vissytkin, kun kerran ruohonjuomaa alatte. Vietää kaikki. Vielä täältä tulee kotiavaimet, vietää Seija. Ruonit. Puros oli se. Niin, mitäs ne vissyt?